Hei hei! Taas on Riikan tietotiistain vuoro. Ja nyt me puhutaan työvaatteista. Tämä on aika suosittu aihe. Mä kirjoitin tästä joskus vuosia sitten oman blogiini kirjoituksen. Se löytyy sieltä kyllä edelleen, jos haluaa lukea sitä tarkemmin. Jälkeenpäin muutamien vuosien välein on itse asiassa löytänyt sitten sen ihan saman tekstin parin munkin yrityksen sivuilta ihan lainattuna samoine kirjoitusvirheineen, joten varmaan ihan kelpotekstiä on tullut. Mutta mitä se sitten sisältää se teksti? Tässähän on nyt tämmöinen vähän lyhyempi versio siitä. Eli tosiaan, jos haluatte ihan tarkasti lukea, niin sitten kannattaa käydä sitä blogista katsomassa. Mutta tämän videon nyt aiheena on se, että miten nämä työvaatteet käsitellään verotuksessa ja sen huomion kiinnittäminen siihen, että työvaatemenot on aika semmoinen rajoitetusti vähennyskelpoisia, että näissä on ihan omat rajoitteensa. Tuloverolakihan ei suoraan sano, että mikä meno johtuu tulohankkimisesta tai sen säilyttämisestä ja mikä taas on niin sanottua elantomenoa. Että semmoista suoraa tekstiä, juttua sieltä laista ei löydy. Sen takia lähtökohtana on, niin kuin monen muunkin, niin työvaatteiden kohdalla niin se sama periaate, että menojen pitää liittyä siihen elinkeinon harjoittamiseen ja siihen tulojen tuottamiseen. Mutta sitten kuitenkin aika monen kulun ja etenkin juuri työvaatekulujen niin vähennys, niin se ratkaistaan vähän tapauskohtaisesti. Et ratkaisut perustuu pitkälti sitten aikojen myötä muodostuneeseen verotus- ja oikeuskäytäntöön, mikä on ollut sitten ensin verohallinnon mielestä ja sitten mahdollisesti, jos siitä on jotain, joku valituksen tehnyt ja siellä sitten oikeus on päättänyt jotain, niin mikä se sitten on se päätös. Ja nämä on oikeastaan nämä työvaatteet. Tuolle, jos mietin, että kun itse yli 30 vuotta ollut yritysten ja niiden taloushallinnon kanssa tekemisissä, niin se on yksi niistä asioista, mikä yrittäjän on ehkä vaikeinta hahmottaa, mitä saa vähentää ja mitä ei. Tai en nyt osaa sanoa, onko vaikeinta, mutta ainakin se on yksi niistä vaikeimmista asioista ymmärtää. Mä koitan nyt tässä hyvin silleen simppelisti, jopa vähän ylikorostetun yksinkertaistamalla kertoa, mistä siinä on kysymys. Vaatteiden vähentämisen perusajatushan on se tosi selkeä, että vaan ne vaatteet voi vähentää, joita et voi käyttää muualla kuin töissä. Ja nyt kannattaa miettiä ihan tarkasti, mitä siinä sanotaan, että vain ne vaatteet, joita et voi käyttää muualla kuin töissä. Siinä ei sanota, että joita voit käyttää töissä, vaan jos voit käyttää niitä työn ulkopuolella, niin ne on elantomenoja. Ja niitä ei voi sitten vähentää siellä verotuksessa, eikä ne kuulu sinne kirjanpitoon. No toki sitten, mikä on työaikaa, niin joillakin aloilla tämä on melko hankala sitten rajata. Että esimerkiksi on jotakin tällaisia julkisuuden parissa työskenteleviä henkilöitä, jotka käytännössä katsoessa on aina töissä. Et sitten pitää ihan erikseen tapauskohtaisesti miettiä, että mikä siellä on, milläkin tavalla sitten vähennyskelpoista. No suoja- ja turvavarusteet ja vaatteet, niin nehän on aina yleisesti vähennyskelpoisia. Et siellä on haalareita, on lääkäriasuja, leipomosuoja-asuja, tämän tyyppisiä. Niistä ei tarvitse tätä pohtia. Tai sitten jos on erityisen kuluttavaa tai likaista, tai niin, että sitä vaatteita pitää vaan ostaa usein. Ja jos se työ on vaikka sellaista, että kun sinne teepaina laittaa kerran aamulla päällensä, niin sitten sitä ei enää missään muualla voi käyttääkään. Niin silloin tietysti sitten voidaan ajatella, että ei sitä sitten oikeasti käytetä vapaa-aikana, vaikka sitä teepaitaa normaalisti voisi vapaa-aikanakin käyttää. Mutta nämä on tosiaan sitten sellaisia tapauskohtaisia asioita. No vastaavasti esimerkiksi metsurit, niin voi vähentää työturvallisuuteen liittyvät asut ja varusteet, lämpöhaalarit, tämän tyyppiset, ei aseteta sitten sitä tilannetta siihen, että jos se sitten se metsuri niiden lämpöhaalareiden kanssa tulee sieltä metsästä kotiin asti, niin etteikö niitä sitten vähentää saisi. No sitten työntekijän turvakengät esimerkiksi tai jotkut muut tällaiset kengät, niin muut vastaavat varusteet, niin ne on toki aina vähennyskelpoisia, kun puhutaan siitä työturvallisuudesta.
Ja sitten myös muut vastaavat tämmöiset välttämättömät suojaimet, jos tarvitaan vaikka jotain hengityssuojaimia, hitsausmaskeja, suojalaseja, tämän tyyppisiä, niin ne on toki aina vähennyskelpoisia, niihin ei tarvi tätä asiaa, ei tarvi murehtia. Ja silloin, kun on tämmöinen vähennyskelpoinen vaate tai suoja-asu, niin silloin myös sen huolto ja pesu on ihan vähennyskelpoista. No, sitten ergonomiset jalkineet, että jos esimerkiksi on jossakin vastaanotossa tai sairaanhoitaja tai muu tämmöinen henkilö, joka pääasiassa seisoo, niin silloin toki ne on vähennyskelpoisia. Tätähän voi miettiä myös toimistotyössä, että nyt kun puhutaan siitä, että kuin tappavaa se istuminen on, niin jos sitten siellä työpaikalla sen toimiston työpöydän ääressä seistään, niin onhan sekin kuluttavaa, niin silloin voisi ajatella tämmöiset ergonomiset jalkineet. Mutta ergonomiset jalkineet on sitten sellaisia, että niitä kun vähentää, niin ne pitää sitten jättää sinne työpaikalle, kun lähtee sieltä kotiin. Niille sitten kotiin mennä. Tokihan se on muutenkin ihan järkevää. Samalla jalkineillahan ei saisi kävellä koko aikaa. Että ihan fiksuakin jättää ne sitten sisäkengiksi ja sinne toimistolle tai laitokseen tai missä sitten onkin töissä. Mutta sitten alkaa ollakin jo kyseenalaista, että jos esimerkiksi toimistossa on siivooja ja hänen työasunsa onkin teepaita ja farkut tai jotkut verkkarit tai jotain muuta tällaista, niin hän voi siitä sitten ihan niiden kanssa lähteä kotiinkin. Niin ne ei kyllä sitten ole millään tavalla työvaatteita. Tai sitten messuille ostetaan asu. Ja monihan pitää näitä sitten ihan itsestäänselvää. Totta kai messuasu ostettiin, mutta se ei kyllä välttämättä ole niin. Että esimerkiksi itsellä on sellainen kokemus asiakkaani osalta, että asiakkaan yrityksen värit oli sellaiset, että hänellä oli musta paita ja oikein semmoinen joulunpunainen jakkupuku. Ja hän ei hametta edes käyttänyt, hän oli siis nainen, niin hametta ei käyttänyt edes, että oli vaan sitten farkut ja joku neulepaita yleensä tai kesällä teepaita. Mutta tämä oli sellainen asu, että vaikka sitä säilytettiin siellä toimiston kaapissa pääosin ja silläkin hetkellä, kun se verotarkastaja siellä kävi, niin eihän se estä, kun se on siellä työkaapissa sillä tarkastushetkellä, että onko se siellä aina. Niin tarkastajan näkökulma oli se, että sitä kuitenkin voisi käyttää. Se oli ihan normaali naisten jakkupuku, eikä siinä ollut mitään painatuksia tai broderauksia. Niin ei saa vähentää työvaatteena, koska sitä käyttäisi myös ihan yhtä hyvin yksityiselämässä. Että sillä ei ole merkitystä, että tykkäätkö käyttää sen tyyppisiä vaatteita. No sitten taas toisaalta voi olla niinkin, että ihan tavallinen asu, ihan joku teepaita, kauluspaita, kollege, ihan mikä tahansa, niin voi olla vähennyskelpoinen, jos siinä on sellainen selkeästi näkyvä mainospainatus. Se voi olla sitten ihan painatus tai broderaus tai mikä tahansa, mutta sen pitää olla selkeästi niin kuin nähtävissä. Ja tämähän taas perustuu siihen, että ajatellaan, että jos se työntekijä sen sitten vaikka sieltä vapaa päivänään pistää päällensä, ja aika monethan jakaa näitä ihan työntekijöille teepaitojakin käytettäväksi ihan vapaa-aikana, niin sehän on mainosta sille yritykselle. Että silloin se tavallaan on ihan vähennyskelpoinen kulu, koska se mainostaa sitä yritystä. Että silloin ei ehkä puhutakaan enää niin työvaatteista, vaan sitten työntekijä toimii kävelevänä mainoksena yritykselle. No sitten kun tämän painattaa, niin se painatuskulu, broderauskulu, kaikki sellaiset ja se varsinainen vaate on sitten ihan vähennyskelpoista. Mutta sen pitää sitten olla sellainen, että ei sellainen, että jonnekin kauluksen alapuolelle on vähän jotain painettu tai tehty samalla värillä niin, että sitä ei oikeastaan kukaan koskaan huomaa. Sen pitäisi olla sellainen, että se myös näkyy sitten se painotus. Ei sen tarvitse olla mikään koko selän täyttävä, mutta sellainen selkeästi erottuva. No sitten taas vastaavasti tämmöinen tumma puku, niin se ei ole kyllä ok, vaikka kysymyksessä olisi toimitusjohtaja. Vaikka toimitusjohtaja aina töissä käyttäisi sitä pukua, kun hän voi sitä käyttää vapaa-aikanakin. Ja ei se, että hän esimerkiksi edustaa tilaisuuksissa, minne ei voi mennä ilman tummaa pukua, niin sekään ei sitten taas kyllä toimi sitten, että sillä perusteella saisi sitten vähentää. Joskus on joku laittanut niin, että on vuokrannut puvun, ja silloin tietysti, jos se on selkeästi siihen yhteen tilaisuuteen ajallisesti nähtynä, eikä sitä sitten käytetä tietenkään sen jälkeen, koska se on vuokrattu. Mutta toki puvun vuokraaminen voi olla sitten taas suhteessa muuten sitten kalliimpaa kuin sen oman puvun omistaminen miehellä, joka muutenkin käyttää paljon pukuja. Tummaa puku harvemmin tehdään mitään broderauksia tai painatuksia, niin kyllä ne sitten aika usein menee elantomenoksi. Ei voi vähentää kirjanpidossa eikä verotuksessa.
No sitten kaiken kaikkiaan, kun mä sanoin tuossa alussa, että mä silleen yksinkertaisesti tätä asiaa koitan selittää, niin tässä on semmoinen yksi ajatus vielä tähän. Mä tuossa alussakin sitä vähän jo kerroin, mutta tässä, että tämä vaatteiden vähentäminen on sellainen asia, että sitä ei voi ajatella niin, että onko tämä semmoinen vaate, jota mä käytän siellä töissä. Vaan se pitää ajatella vähän toista kautta. Toki sehän on se ensimmäinen edellytys, että vaatetta käytetään töissä. Sehän on totta kai itsestään selvää, että niin se pitää olla. Mutta sen lisäksi, että onko tämä vaate sellainen, jota käytän vain töissä, ja vielä tarkemmin, onko se sellainen vaate, jota en edes voisi käyttää muualla. Et ei esimerkiksi, kun mulla on tämmöinen paita, niin vaikka mä jättäisin tämän tänne toimistolle ja käyttäisin sitä vaan täällä, tämä on kuitenkin sellainen paita, että mä vaivan hyvin laittaa sen vapaa-aikanakin, niin ei mä voisi sitä vähentää kirjanpidossa työasuna. Ja tämä on tietenkin sellainen asia, että tästä nyt voi saivarrella, että voihan se maalarikin käyttää haalareita vapaa-ajalla ja niin edelleen. Mutta nyt pitää muistaa, että kaikki sellaiset suoja-asut ja tämän tyyppiset asut, niin niitä ei mietitä samalla tavalla kuin sitten ihan niitä perustyövaatteita, sellaisia paitoja ja jakkuja ja muita tämän tyyppisiä. Tai aina jos kysymys on ihan puhtaasti ihan oikeasta työvaatteesta, sellaisesta, mikä tosiaan suojaa tai on muuten turvana, niin sellaisten kohdalla ei tarvitse tätä asiaa miettiä. No merkitystä tosiaan ei ole, niin kuin tuossa kerroin siitä joulunpunaisesta jakkupuvusta, niin merkitystä ei ole sillä, että käyttääkö tämä farkkuihin ja löysään paitaan pukeutunut henkilö vapaa-ajalla ja tämmöistä pukua, mikä työaikana niin kuin vaaditaan, vaan että voisiko käyttää. Et tässä ei niin kuin tavallaan puhuta siitä, että tykkääkö tämä työntekijä pitää sellaisia vaatteita, sillä ei ole mitään merkitystä. Vaan sillä, että onko se nyt sellainen vaate, että hän yleensäkin ottaen voisi sitä pitää. Ja tämä sama tulee sitten kampaajien, meikkaajien, edelleen esimerkiksi nyt ripsiteknikot on ollut aika niin kuin esillä tässä asiassa, tai kelloseppä tai mikä tahansa muu tällainen, joka tarvitsee tarkkaa näköä siinä omassa työtehtävässään, niin sitten kun puhutaan niistä silmälaseista, niin jos niitä voidaan käyttää muutenkin, niin ne on elantomenoa. Että ne ei ole silloin verotuksessa vähennyskelpoisia. Joku sanoi kyllä, että kun tarvii jotkut erityislasit siihen työn tekemiseen, niin sitten ihan kirjallisesti sovittiin, että ne sinne työpaikalle aina jätetään. Ja henkilö sitten pisti omat muut silmälasinsa päähän sitten taas, kun lähti töistä. Mutta kaiken kaikkiaan noin yleisesti ottaen voi ajatella kyllä sellaisen, että silmälasista oikeastaan vaan ne päätelasit on vähennyskelpoisia sille yritykselle. Siis toki suojalasit, jos puhutaan ihan tällaisista silmälaseista. No, tämä päätelasit on sen takia, että niiden hankkiminenhan on käytännössä katsoen lakisääteinen juttu, että jos työntekijä niitä tarvitsee, niin semmoiset sitten pitää niin kuin hankkia. Ja jos taas tämä palkansaaja itse hankkii jotain sellaista, jos työnantaja ei jostain syystä vaan maksa tai kysymyksessä on joku sellainen henkilö, että haluaa itse ottaa jonkun suoja-asun tai jonkun sellaisen, jotta saa sitten ehkä vähän paremman laatuisen tai jonkun, hän haluaa sen nostaa itse. Niin silloin, kun hän on itse sen ostanut ja itse maksanut, niin tämän kuitin ja tämän kulun hän voi sitten omassa henkilökohtaisessa veroilmoituksessaan sitten vähentää tulonhankkimiskuluina. Toki siellä on sitä automaattisestikin tehtävää, että sen summan pitää olla sitten vähän isompi, jotta se sitten oikeasti vaikuttaa siihen verotukseen, kun palkkatuloista saa sitten muutenkin kuitenkin tällaista laskennallista vähennystä. No, sitten samat säännöt tässä asiassa nyt koskee sitten omistajaa, yrittäjiä kuin palkansaajiakin, silloin kun puhutaan työvaatteista. Tai aina välillä mä joudun sanomaan näissä videoissa, että tämä koskee palkansaajaa, mutta ei koske sitten toiminimiyrittäjää esimerkiksi. Mutta tämä koskee nyt ihan kaikkia yritysmuotoja ja sitä yrittäjää, joka siellä on. On se sitten henkilöyhtiö, osakeyhtiö tai se niin sanottu toiminimi. Mutta sitten jos on osakeyhtiö, niin sitten erityisesti suosittelen, että olkaa tosi tarkkoina tässä. Älkää yrittäkö sinne pistää sellaisia, mitä ei sinne kuulu, koska näissä muissa yhtiömuodoissahan käy niin, että ne vaan poistetaan sieltä tuloverotuksesta, vähennyskelpoisuudesta ja yrityksen tulo sitten nousee. Mutta osakeyhtiössä, kun olette sen osakeyhtiön osakkaana ja olette sen itsellenne saaneet ja verottaja tulkitsee sen teille elantomenoksi, niin sen lisäksi, että se poistetaan sieltä osakeyhtiön kuluista, jolloin osakeyhtiön verotettava tulo nousee, niin se verotetaan sitten osakkaalla ja se verotetaan peitettynä osingonjakona, niin silloin siitä sitten tulee ehkä vähän kalliimpi
mitä sitä alun perin piti tulla. Toki eihän nämä asut nyt yleensä niin hirveästi maksaa, että ei tässä nyt mitään tuhansien eurojen sakkomaksuja sitten tule, vaikka se peitellys osingoksi menisikin. Toki aina mitä enemmän näitä on, niin sitä enemmän se sitten vaikuttaa. Eikä tietenkään koskaan kannata hankkia itselleen sellaisia kuluja, mitä ei sitten saa mistään vähentää ihan turhaan, kun tulee veronkorotuksia. No, kaikki edellytykset kun on kunnossa, eli on sellaisia ihan oikeasti työ- tai suojavälineitä tai vaatteita, niin silloin nämä on kaikki sitten ihan täysin 100% sekä tuloverotuksessa että arvonlisäverotuksessa vähennyskelpoisia. Vaikka henkilöstöön liittyvät monet kulut ei ole arvonlisäverotuksessa vähennyskelpoisia, niin työvaatteet ja suojavaatteet, suojavälineet, kaikki tämän tyyppiset, ne on kyllä ihan 100% siellä arvonlisäverotuksessakin vähennyskelpoisia. Ja sitten tietysti se arvonlisäveroton osuus tuloverotuksessa vähennyskelpoista. Et siinä mielessä ihan turvallista, kunhan nämä kaikki sitten on otettu huomioon, että minkä tyyppistä työvaatetta sinne sitten on ostettu sinne yrityksen työntekijöille. Kiitoksia kuuntelemisesta. Tämä oli nyt työvaatteista. Toivottavasti saitte tästä vinkkiä, että mitä ja minkä tyyppisiä työvaatteita sinne voi ostaa. Yleisimmin tämä ongelma kai ei ole siellä palkansaajan rajapinnassa, vaan juurikin siellä, kun se yrittäjä sitten itselleen niitä ostaa ja toiminimiyrittäjille sitten varsinkin. Jos tulee jotain kysyttävää, siinä on mun yhteystiedot riikka@riikkalehtinen.fi ja kotisivu www.riikkalehtinen.fi. Sieltä löytyy se blogikin, missä sitten vähän enemmän on näistä työvaatteista. Sisältö periaatteessa sama, mutta ehkä vähän pidemmällä. Ja siellä löytyy myös sitten muutama oikeustapaus, päätös siihen, että millä tavalla näitä asioita on sitten oikeudessa tavallaan käsitelty, kun sinne asti on päästy. Sitten on Facebookista, Instagramista, LinkedInistä ja YouTubestakin löytyy vähän videoita. Sitäkin kautta sitten saa yhteyttä. Kiitoksia. Tässä oli tällä kertaa. Puhuttiin työvaatteista ja niiden vähennyskelpoisuudesta. Ja ensi tiistaina sitten palataan taas muiden aiheiden kanssa. Hei hei!